Halpaa voimaa vähäosaisille. Ford Booms. I am hunted by the future. Come on, everybody, let's do the movie. Oho, enpäs meinannutkaan huomata teitä muksut puksut, kun olin tuolla opiskelijoiden mielenosoituksessa opintorahan nostamisen puolesta. Nyt nokkelimmat pokkelimmat on jo varmaan huomannut, jotta tänään mie, Matti Patti, on opiskelija-popiskelija. Tänäänhän me voitaisiin keskustella oikeudenmukaisuudesta ja siitä, miksi opintorahoja ei ole nostettu 14 vuoteen. Ei se kuulkee oo elämä helppoa, jos joutuu elämään pienellä budjetilla isossa kaupungissa. Ei semmonen elämä oo oikein elämisen arvostakaan. Mie ajattelin, jos ei tänään askarteltas mitään, vaan tehtäis semmonen köystemppu. Sillä aikoo, kun mie tässä valmistelen tätä, niin pikku kanssa opiskelijat, voisitte soittaa tänne studioon ja sanoa, miten elämä on teitä potkinut piähän. Ja numerohan on tuttu puttu 040 7 4 0 0 5 5 2 2 0 ja 8 pasi. No niin, tässä tää nyt sitten alkas olla valmis. Parhaiten tää temppu onnistuu silleensä, kun tän toisen pian laittaa ylös kiinni jonnekin. Ja sitten pitää Löydä uusi itsesi. Svedbergin piraattiparturi. Tervetuloa Lukunurkan pariin. Aiheenamme tänään on Taru Sormusten herrasta. Taru Sormusten herrasta on jännittävä seikkailu hyvästä ja pahasta, oikeasta ja väärästä. Sankarimme Frodon täytyy tuhota mahtisormus. Lopulta hän kuitenkin sokaistuu sormuksen lumosta ja haluaa pitää sormuksen itsellään. Mutta Klonkku nappaa sormuksen Frodon kädestä ja putoaa sormus mukanaan Mordorin laavavirtaan. Jos haluat tietää, mitä sitä ennen tapahtuu, lue kirja.
Tänään aion muistella tässä kouluvuosiani ala-asteajoilta. Koulu on ihan hyvä keksintö, kun se lisää meidän yleissivistystämme, mutta siellä joudumme kuitenkin vaikeisiin tilanteisiin, kuten esimerkiksi kun joudumme pitämään esitelmöintiä luokan edessä. Se ei ole mitenkään mukava juttu, mutta se ei onneksi ole vielä pahin. Pahempaa on se, kun pitää luistella, tai pikemminkin kun pitää pelata jääkiekkoa, jossa toiset vain nauravat ja mukiloivat, kun ei onnistu tämä eräältä henkilöltä, kun ei ole hyvä pelaaja hän. Mutta sekään ei ole vielä niin pahaa kuin se, että jos itse sitten haluaisi tehdä jotain, kuten esimerkiksi hiihtää, ja muut haluavat luistella, niin ei saa sitten itsekään hiihtää, vaikka opettaja antaisi, mutta kun yleisöllä on tämä mielipide, se on niin tällaista. Ja sitten vielä jos tekee vahingossa virheen jossakin, niin sitä sitten nauretaan ja on niin kuin ei saisi tehdä virheitä. Aina pitäisi onnistua ja olla täydellinen ja sitten jos tekee pienimmänkin virheen, niin kaikki on niskassa kiinni ja kaikki on... Ei näin, ei koulu ole ihmistä varten tehty, ei sen pitäisi mennä näin, aina.